kuka tuolla on piilossa? Se kaveri taitaa nukkua. No mut hei, tulee sulle tehtävä. Mä soitan tällä melodikalla laulun sävelmän. Jos tunnistat laulun, niin tiedät kuka tuolla nukkuu, sillä se laulu kertoo tosta piilossa olijasta. Mut kun tää on kuuntelutehtävä, me tarvitaan kuuntelukorvat. Kaivappa kuuntelukorvat esille, hierotaan ne kuunteluvalmiuteen. Tehtävää ihan jokaiselle, myöskin aikuisille. Mikä laulu, kuka tuolla nukkuu? Oliko tuttu laulu? Sinä laulettiin, että hyppää pois, hyppää pois. Niin. Joo, no jäännöpupuhan siellä nukkuu. Hei, mut nyt koitetaan laulun avulla herättää se. Joo. Kaikki mukaan laulamaan. Jäänis istui maassa torkkuen, torkkuen. Mikä sul on jäänönen, kun et enää hyppele? No hyppää pois, hyppää pois, hyppää. Kaikki mukaan laulamaan, myöskin aikuiset. Hei, kaikki laulaa. Joo. Jänis istui maassa torkkuen, torkkuen. Mikä sul on jänönen, kun et enää hyppele? No hyppää pois, hyppää pois, hyppää pois. Mitäs meidän kaveri? Heräskö se? Me saatiin tää kaveri hereille. Kiitos kaikille lauluavusta. Lähdetäänkö leikkimään? Joo. Moikka!